Nyt otamme selvää, voiko huippulaatu olla halpaa. Tämä on DNA Challenge. Tällä kertaa testasimme ihmisten mielipiteitä pikkujoulusesongin huippumuodista. Entäs tää? Tää on aika kiva. Joo. Joo, hei, toi on muuten yllättävän halpa. Se on vain 19 €. Okei. On tää aika arkinen kyllä. Joo, ei se kyllä mikään kummonen oo. Seuraavaksi. Hinnan korotus! 11 tonnia. Se on ihan törkeän mageen elegantti toi etuosa. He laadun kyllä tunnistaa. Mitä sanotte, jos sen oikea hinta onkin 19 €? Ei voi olla niin halpa. Hei, tää on se DNA Challenge. No kyllä se sit voi olla niin halpaa. Seuraavan kerran, kun näet jossain huippulaatua halvalla, se voi olla DNA Challenge! Nyt DNA Challenge myymälöissä ja osoitteessa dna.fi/tarjous. Sieltä saat molemmat. Huippulaadun ja halvan hinnan. DNA. Molempi parempi.